Maaler Oy on sisustusrakentamiseen keskittynyt yritys, jonka toimitilat sijaitsevat Ylivieskassa, Pohjois-Pohjanmaalla. Maaler Oy työllistää noin 80 työntekijää, joista 55 työskentelee tuotannon puolella. Yritys on viime vuosina kouluttanut oppisopimuksella muutamia henkilöitä ja onkin tätä kautta löytänyt oivan väylän rekrytoida räätälöidysti uusia työntekijöitä. Esimerkiksi ammattiopisto Luovin kautta 2 opiskelijaa on suorittanut puuteollisuuden perustutkinnon ja työllistynyt kokoaikaisiksi työntekijöiksi. Ville Kivioja Maaler Oy toimin tässä tuotantopäällikkönä ja työsuojelupäällikkönä ja vastaan myös tuotannon henkilöstöstä ja heidän rekrytoimistaan. Oppisopimus on hyvä koulutusmuoto siitä syystä, että se on riskitön kummallekin osapuolelle ja antaa mahdollisuuden työntekijälle vaikeammistakin olosuhteista päästä kiinni työelämään ja ihan vakinaiseen työsuhteeseen. Pikkuhiljaa tietysti aloitettiin hyvin yksinkertaisista töistä ihan perussuorittamisesta, mutta yllättävänkin äkkiä sitten varsinkin toinen näistä kavereista niin otti haltuun semmoisia tosi vaativiakin tehtäviä. Nyt tällä hetkellä on yksi harvoista, jotka hallitsee tiettyjä prosesseja täällä ja on aivan korvaamaton kaveri meidän firmalle. Oppisopimusopiskelijoille perehdyttäminen on äärimmäisen tärkeää ihan yhtä lailla kuin kaikille muillekin ja meillä se prosessi hoidetaan siten, että kun henkilö tulee meille töihin, hänelle katsotaan henkilökohtainen perehdyttäjä ja ns. Mestari-kisälli-asetelma. Perehdyttäjä saa sitten tietyn korvauksen ja siinä on tietty perehdyttämisohjelma, mitä näytetään, miten tehdään ja miten edetään. Ja myös sitten kun perehdyttäminen on saatu valmiiksi, niin miten jatkossa toimitaan, niin kaikki on ennalta suunniteltu, ettei se tuki on aina paikalla. Tässä työssä on myös semmoisia hyvinkin yksinkertaisia suorittavia töitä, jotka jatkuu päivästä ja vuodesta ja kuukaudesta toista, niitä on vain jonkun pakko tehdä. Ja meillä on ihmisiä, jotka haluaa vain tehdä sitä yhtä tiettyä suorittavaa työtä. Mä voin kertoa esimerkkinä, meillä on ihminen, joka päivittäin ampuu naulapyssyllä nauloilla, tekee semmoisia lautalavoja. Vaikka se tietyt työtehtävät onkin äärimmäisen yksinkertaisia ja silleen siinä ei ole vaihtuvuutta, mutta ne on äärimmäisen tärkeitä osia tätä prosessia. Tämä prosessi ei toimisi ilman näitä jokaisia linkkejä, jotka hitsaa sen paketin kasaan. No, oppisopimus on työnantajan kannalta kevyt prosessi, siinä on vain minun mielestä voitettavaa eikä niinkään hävittävää. Maaler Oy on myös jatkossa ottamassa lisää oppisopimusopiskelijoita, kun tarvetta uusille innokkaille tekijöille ilmaantuu.